varmaan jonkinnäköinen maailmanparannustarve, että kaikki lähti akateemisesta maailmasta liikkeelle, että halusi ymmärtää, mistä tässä maailmassa on kyse, ja sitten sieltä virkamiesmaailmaan halusi tehdä jotain sen eteen, ja lopuksi politiikkaan, koska uskoi, että silloin pystyy kaikista eniten tavalla tai toisella vaikuttamaan paremman maailman puolesta. Kyllä se mulla varmaan on isä edelleen. Elossa oleva 80-vuotias nuori mies, joka on edelleen NHL:n pääkykyjen etsijä täällä Euroopassa ja tekee aktiivisesti töitä. Et hän on ollut aina sellainen tuki ja turva elämän varrella ja myös äidin kuoleman jälkeen. Et ihan pikkupojasta saakka aina pitänyt häntä sekä isänä, ystävänä että idolina, jonka olkapäähän voi aina tukeutua. Et huomenna aamulla lähdetään aamukävelylle kimpassa isän kanssa. Kyllä se varmaan meni sisulla ja sitkeydellä, eli uskolla siihen omaan juttuun. Ja, että viime vuosi oli, musta kannattaa olla rehellinen, niin todella vaikea. Että oli 10 kuukautta aikaa olla kokoomuksen puheenjohtaja ja pääministeri vaikeassa taloudellisessa ja poliittisessa tilanteessa. Mutta se suuri haaste voitettiin sitten ja selvittiin sillä, että toimittiin yhdessä ja joukkueena. Ja uskottiin siihen omaan juttuun. Ja mä luulen, että tämän tyyppiset niin kuin elämän lainalaisuudet niin toimii melkein kaikkialla. Olipa sitten kyse perhekriiseistä tai työpaikkakriiseistä tai mistä tahansa. Että joukkueena ja kimpassa ja uskoo siihen omaan juttuun. No oikeastaan 4 sanaa, jotka mä sanon lapsille joka ilta ennen kuin ne menee nukkumaan. Ja on dream, believe, work hard ja succeed. Eli unelmoi, usko, uurasta ja onnistu. Ja ne on sellaisia ohjenuoria, joita mä oon itse saanut vanhemmilta ja niitä mä myös vien eteenpäin nuorille, käyn paljon kouluissa puhumassa ja puhun siitä, että kannattaa uskoa siihen omaan unelmaan ja toteuttaa sitä eikä pelätä mitään. Se on se viesti nuorille ja onneksi nykyään nuoret mun mielestä on aina edeltävää sukupolvensa parempia ja fiksumpia. Ne hyvin ymmärtää, mistä on kyse. Jonain päivänä, kun tästä ammatista lähtee, niin haluaisi voida kertoa lapsille ja lapsille, että on tullut tehty jotain hyvää, on jollain tavalla parantanut maailmaa tai jonkun toisen ihmisen elämää kaiken tämän niin kuin jokapäiväisen hässäkän keskellä. Että voisi jollain tavalla ylpeänä katsoa pikkasen taaksepäin. Kyllähän tämä nyt silti meni ihan hyvin.